Nyt kun mulla on tämmöstä karaoke-taustaa tässä hommassa, niin te saatte olla mun karaoke-tausta. Tota noin, jos te ette osallistu tähän, niin sitten on tämmönen kiusaantunut hiljaisuus. Se mitä, mä jatkan toi biisi joka tapauksessa. Mutta tää oikeesti kuulostaa tosi siistiltä, jos olette tässä mukana. Tota, teidän tarvii hoilata yhtä ainoata säveltä. Hymistä sitä hyvin pyhittyneessä tilassa. Läpi kappaleen huolimatta siitä, mitä mä teen täällä lavalla, niin pitäkää just tällä. Yeah.